Mä ajattelin, että mä tänään säveltäisin biisiä eteenpäin. Näkisitte vähän sitä prosessia. Mulla on nyt tällä hetkellä 2 biisiä täysin valmiina EP:lle. Ja 5 olisi tarkoitus sinne tehdä. Tää on oikeasti superhidasta puuhaa, koska kun mä teen yksin oikeastaan kaiken, miksaan, masteroitten, soitan soittimet, lähestulkoon kaikki soittimet itse. Jos taas normaali tilanne, sulla olisi bändi taustalla, sä kävis treenaamassa ja sitten jokaisella olisi oma rooli siellä omassa soittimessa, millä lailla, mitä ne haluaisi siihen biisiin tuoda. Mut nyt kun sitä ei ole, niin mä soitan omat skittani ensin ja teen sen biisin rungo. Sen jälkeen mä lähden miettimään joka ikistä instrumenttia erikseen, että mitä se nyt sitten voisi tehdä ja mitä se voisi soittaa ja tuoko se oikeasti siihen biisiin mitään lisää vai viekö se itse asiassa siltä biisiltä pois. Ja tavallaan pitäisi hallita vähän niin kuin semmoisia osa-alueita, mitä normaalisti ei ole tottunut ottaa haltuun, joka on tavallaan haaste, joka on hyvä juttu, mutta tavallaan todella hidasta ja välillä ehkä pikkusen turhauttava. Yksi asia, mitä mä oon kanssa aika paljon miettinyt, on se, että minkälainen tuosta levystä tulee. Mä haluan, että siitä tulee akustisen kuulonen, koska akkarihommat on mun juttu. Ja sit mä haluaisin, että mä en kategorioidu tavallaan mihinkään tiettyyn genreen liikaa, taikka että no, mä sanon sen näin. Mulla on monta kertaa sanottu, että soita, sun pitäisi tehdä nopeita kappaleita, sun pitäisi joku tehdä semmoisia meneviä, tanssittavaa. Mutta kun mä en oo semmonen, että ei tavallaan tule luontevasti semmoista musiikkia. Mä pystyn tekemään semmoista, mutta kun mä teen omaa musiikkia, niin mulla on vaikea sanoa semmoisen musiikin päälle semmoisia sanottavia, mitä mä haluaisin sanoa. Joten mä yritän tehdä vaan teille tällä kertaa hyviä lauluja. Ja ne on semmosia, kun on, jos siellä on tyyliin 5 ballaadia, sit siellä on 5 ballaadia. Mutta en mä tiedä. Mä yritän tehdä vaan hyviä biisejä ja toivon, että tykkäätte. Tässä olisi Tullilla nyt tämmönen kappale, kun no itse asiassa tällä ei ole vielä nimeä, mutta olisiko tää sitten Haluan takas sut. Mä tykkään kirjoittaa ikävästä. Ja tää biisi on myös siitä. Tästä tarinan henkilö kaipailee kauheasti ja tämmönen herkkis biisi. Mulla on itse asiassa mielessä vähän sitä tuotannollista touhua tähän, että tässä olisi paljon, tässä olisi niin kuin akkarikitara ja paljon kaikenlaisia erilaisia ääniä, jotka olisi tavallaan ehkä tämmösiä ei niin tunnistettavia soittimia, vaan enemmänkin tämmöisiä ääniä, kuten rapinoita ja muita kaikkea. Ja yrittäisin tehdä tavallaan sen siihen ideaan perustuen niistä tuotantoa. Mutta hei, mä soitan tätä biisiä vähän tästä, mitä tässä nyt on. Mulla on sanotukset tässä koneella ja menee näin. Kuulen sun ääres, mut en näe ketään. Tunnen sun lämpös. En osaa vain unohtaa, aika parantaa, niin sanotaan. Mut mitä jos en halua parantua? Haluan takas sut, en muuta, en muuta. Haluan takas sut, en muuta, en muuta. Haluan tähän sut. Haluan takas sut, en muuta. Jotain tämän tyyppistä. No niin, nyt mä oon tuonut sitä mun tuotannollista visioa pikkusen tähän Logickiin ja tehnyt niitä häröääniä, mistä mä puhuin ja yrittänyt muodostaa sitä kautta tätä biisiä. Mä soitan tän teille, että minkälaisia ääniä tässä nyt tällä hetkellä on.
Eli mä yritin etsiä siis semmoisia soundeja, mitkä sopisi tuohon tekstiin ja tuohon tarinan henkilöön ja siihen tunnetilaan, mitä se kokee, eli ikävä ja, no, ja yksinäisyys tietysti, eikö ne ole aika käsikädessä toisiinsakaan. Ne on tommosia kolkkoja ääniä, vanhan kellon tai huoneen natinoita tai oven natinoita. Mä ajattelin, että se voisi tuoda tähän semmoisen ikään kuin mielikuvan siitä sitten siitä tarinasta ja voimistaa sitä tekstiä. Nyt siellä skittaa ja komppia myös. Katsotaan, toimiiko tämä millään lailla. Venas, mä laitan tuosta pyöriin. On kyllä kolkko ja soundi. Vähän hieromista, mutta kyllä se nyt alkaa hahmottua ja mä oon ihan tyytyväinen toisaalta tohon, että miten toi kokonaisuus tällä hetkellä toimii. Mä lähdin hieroon ton vähän turhankin loppuun asti. Mä tein tossa äsken vähän miksutteluhommia, eli miksasin sitä sitten vähän oikeastaan liikaakin, koska olisi parempi, että lopuksi vasta sitten miksaa, kun on saanut kaikki soittimet soitettua ja se sen kuuloseksi, kun haluaa. Mä luulen, että tosta tulee hyvä biisi. Kerro mulle, jos tykkäsit itse, onko siinä mitään järkeä. Mä en tiedä tosiaan, tuleeko toi EP:lle vai ei. Muuten ei muuta kuin näkyy lää. Moikka!